niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa pöliin. Kesälomaa ja me lähdettiin Antin kanssa pienelle melontaseikkailulle tänne Suomussalmelle. Eli meillä on tässä tarkoituksena saa 50 kilometrin melontavaellus touhuta täällä Suomussalmen pohjoisosissa. Ja tuossa joskus töissä vähän karttaa kahteli mökillä, että mitä verkkopaikkoja sitä uusia löytyisi. Siinä sitten hoksasi, että siitähän kun lähdetään pohjoiseen, niin päästään aika pitkälle ja saadaan hyvä rengasreitti tehtyä. Eli meillä on nyt mökiltä lähettiin semmonen tunteronni sitten. Ja meillä on tarkoituksena nousta täältä Yläkiannalta Piispajoelle, Piispajokea myöten Piispajärvelle. Sieltä lähdetään nousemaan sitten pikkuvesistöjä kohti Perankaa. Otetaan pieni tiesiirtyminen siinä, jonka jälkeen ollaankin jo Hossa-Peranka melontareitillä. Sieltä me jatketaan sitten Hossanjokea pitkin Juntusrantaan ja sieltä sitten Kiannalle takaisin. Eli saadaan ympyrälenkki tehtyä tuosta meidän mökiltä. Ja 4 päivää meillä tähän on tarkoitus käyttää. Eli aika rivakasti saadaan edetä. Pitkiä päiviä vesillä tulee olemaan kyllä. Mutta luulen, että tästä tulee aivan mukavaa. Paljon on semmoista paikkaa, missä en ole itsekään melonut tai vesillä liikkunut, niin ihan mielenkiinnolla oottelen kyllä. Oottelen sitä, että mitä matkalla näkyy. Mutta tässä ollaan nyt Linnansalmen pohjoispuolella. Lähestytään Piispajokea. Siihen on vielä muutama kilometri matkaa ennen kuin ollaan siinä jokipätkällä. Ja Piispajoki mennään vastarintaan ja vastavirtaan. Ja se on oikeastaan 6 kilometriä pitkä joki ja siitä noin puolet on sitten koskea. Eli joudutaan uittamaan sitten koko joki koskea pitkin ylävirtaan. Mutta melotaan nyt rauhakseen ensin tämä järviosuus alta pois ja sitten lähdetään jyryymään. Mutta ei siinä. Tervetuloa Völjyyn! Ei saa päästä! Oli siinä ja polvi löi kiveen, niin ote ei irta. Ensimmäinen koskeuitto takana ja kyllähän siinä oli vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Sanoin vaarallisia tilanteita. Jonkun kerran lähti vähän virran mukana menemään, mutta yllättävän kivuttomasti mentiin. Mutta tässä nyt varmaan olisiko kilometri tultu ja ei ihan tuntia mennyt siinä, niin sehän meni oikein sutjakasti. Ja nyt tässä sitten on tämä Lampare ja alkaa seuraavat kosket ja sitten onkin Kalliorunti autiotupa seuraavana siinä, missä pidetään lounastauko. Mutta kaunista täällä on kyllä.
tällä kulmalla. Hyvin tämmönen erämainen paikka on kyllä. Vaikka ihan Hallasenahon tie menee tuossa ihan vieressä, niin kyllä tällä tuntuu niin kuin omassa rauhassa saava olla. Istu. Hyvä, hienosti. Täytyy sulle ottaa sen sateenvarjo. Sateenvarjo? Pellalle sateenvarjo, niin ei kastu. Ei ole käynyt paljon. Tää tulee melko kovasti tätä vettä. Täytyy laittaa saipaskin päälle. Se voisi olla hyvä vaihtoehto. Kantokosken autiotuvalla ollaan nyt ja oi kauhea. Yllättävän rankkaa. Yllättävän rankkaa. Aika väsyneitä ollaan molemmat jo tässä vaiheessa, että vähän venähti ruokaväli pitkäksi, että mökillä pikkusen kahvit juotiin ja leipäpalaa hörpättiin tai syötiin, niin tässä sitten kuitenkin 11 aikaan lähettiin ja kello on 4, että 5 tuntia vietty syömättä. Mutta nyt syötiin ja kahvitellaan tässä ja ihan pikkusen aikaa istuskellaan ja lähdetään sitten jatkamaan. Tää on kivalla paikalla tämä Kantokosken tupa tässä joen rannassa ja tässähän silloin oltiin useampi vuosi sitten yötä, kun Majavan pyynnissä tultiin tuolta Ruoholuoman kämpältä, hiiheltiin tänne. Niin silleen tuttu paikka. Tuttu paikka. Kalastajiahan täällä käypi, mutta aika vähän muuten taitaa porukkaa käydä. Mutta kohta jatketaan ja
Siinä on sitten semmonen 2 kilometriä yhtä soittoa uittoa. Mutta hissukseen mennään. Matka on jo puolessa kuitenkin tälle päivään, että ihan se paha. Jalat alkaa olemaan aika karussa kunnossa. Tuossa on ihan tommonen monttu. Tuo on turvoksissa ja verta vuotanut ja täällä on iskeymiä ja turvoksissa hänkin, mutta vielä ois 2 kilsaa matkaa, niin sitten te pääsitte koipeliini taas lepäämään. Uittaessa roiskuu vettä koko ajan tonne kanoottiin, niin äkkiä tulee semmonen 50 kiloa lisää painoa perään puolelle. Mutta tyhjennellään aina aika ajoin, niin helpottaa huomattavasti. Muuten hyvä uittaa, mutta kun ei ole jalat pohjaa kunnolla, niin... No tuossa oli puu tuossa ja kivi. Vajaa kilometri olisi enää. Perkele, ei ole mulla jalat pohjalla. Nyt tuossa on kivi. Vajaa kilometri olisi enää. Vajaa kilometri tuohon seuraavalle järvelle ja sitten jos enää kun pikkukoski, niin olisi nämä selätetty. Mutta voi perkele, ei yllä yhtään jalat pohjalla. Tässä taas yltää. Osuuko? Ei tää mikään aivan helpoin reitti ole kyllä näin korkeampia aikaa. On kyllä, jalat on kyllä muuta. Oh. Mikä on Antilla meininki? Molemmat jalat yhtä aikaa kiveä. Tekee hyvää. Niin joo. Niin sitä noista koskista selvitti. 6 kilometriä melkein jyryttiin noita koskea yhtä soittoa. On kyllä molemmilla jalat on aivan hakkautunut ja melko tönkkönä ihan hapoillani. Tuntuu ihan mukavalta istua. Mutta Piispajärvelle asti on päästy. Kohta tullaan tuosta Viitostie ali mennään ja siitä jatketaan sitten tuonne Runtinjärvelle ja sieltä sitten lähtee Antinjoki ja Antinjokea pitkin jatketaan Antinjärvelle ja Antinjärvellä on sitten saari, niin siinä ollaan sitten yötä.
Mutta meillä on varmaan joku semmonen 6 kilometriä, 7 kilometriä matkaa vielä tänä päivänä. Mitä se kello on? 25 yli 7. Me ollaan joskus 9 ollaan todennäköisesti leiripaikassa, jos vaan se Antinjoki menee kohtuudella. Pikkunen virta, mutta tosiaan vettä on nytten, niin taitaa muikkuparvi olla tässä pinta. Pikkunen virta, mitä kartasta kahtoo, niin mutta näin korkean veen aikaan niin pitäisi olla kyllä melottavissa. Yltääkö? Yltääkö? Yltä. Näetkö nää sinne kirjalle vai? Joo, täältä puolelle kiristä. Joo. Täällä on tämä pikalukitus on tällä puolella. Niin. Joo. Tää meni ehkä korkealle, mutta No lasketaan vähän. pikkusen jos lasketaan. Mitä on just sanonut, kuule tätä siitä vaan. Pyörätä Sitten sieltä välistä. No pikkuisen pitäis tehdä videokuva.
Meillä tuli vähän muutoksia suunnitelmaa. Me tuossa pysähdyttiin. Vähän vaihdettiin kuivaa päälle tai pysähdyttiin ja siinä ne oltiin vähän aikaa paikalla. Niin aivan hirveä horkka iski meille molemmille. Aivan löi leuat loukkua ja täristiin siinä vaikka kuinka paljon. Niin vaikka meillä oli tarkoituksena vielä sinne Antijärvelle asti jatkaa tänään, niin puhallettiin peli poikki tältä päivältä. Että koska palelsi niin paljon, kuitenkin 5 tuntia uitettiin siinä koskessa kanoottia ja oltiin veessä, niin onhan sitä lämpöä lähtenyt kehosta tosi paljon. Niin peli seis, lähiranta, mihin pystyy leiriytymään. Ja tultiin tähän sitten, tässä on hieno tämmönen niemennokka, niin tähän sitten majoituttiin. Ja laitettiin perusleiriksi tuo laavukangas pystyyn tuohon. Siellä saadaan kokkailla ja tavarat säilyteltyä ja molemmilla omat teltat sitten, missä nukutaan nyt. Mutta äkkiä nämä makuvehkeet valmiiksi ja sen jälkeen ruoan teko. Aika kova nälkä onkin. Mitä te pellatiin? Mitä te pellatiin? Että ootko sinä ollut vähän melomassa tänne? Hoho, kello on 10:30. Saatiin syötyä nopeasti vaan purkkikebappia ja valmis riisiä pannulla vähän lämpimäksi ja ääntä kohti. On kyllä väsy. Monta kertaa on ollut väsy, mutta harvoin on ollut kyllä näin väsy. Tää on ihan oikeasti kyllä. Oikeasti on kyllä nyt niinku kaikkensa antanut. Mutta tämän päivän tämä pikkuinen reittimuutos ei vaikuta mitenkään. Huomenna on silleen lyhyt päivä ois muuten, niin ei tää aivan hyvin vetää huomenna se pikkusen pitempi päivä. Mutta hienot maisemat. Kaunis joki on tuo Piispajoki kyllä. Ja tosi hienot järvimaisemat on kyllä. Kelepaa täällä touhuta. Nyt nukkumaan ennen kuin lähtee aivan nukahtaa tähän. Jatketaan huomenna. No niin, huomenta vaan kaikille. Reissun toinen päivä. Ja tässä on vajaa tunti sitten heräilty.
Kyllä ei paljon tarvinnut kummallakaan unta houkutella, että taju oli pois jo ennen kuin pää oli tyynyssä. Tänä päivänä onkin joku 13 astetta on lämmintä. Harvinaista kyllä, mutta on lämpömittari mukana ja pikkusen rueskeli tuulemaan. Tuossa ei, kun heräiltiin, niin oli aivan rasvatyyni pinta, että ei minkäännäköistä värettä, mutta nyt siinä pikkusen alkaa vesi liikkumaan. Mutta aamupaloja tässä syyvään, puuroa, vähän leipää, kahvetta, paljon hiilihydraattia maha täyteen, että on virtaa sitten kanoottia meloa ja lähteä tuota tietä pitkin vetämään. Mutta ruvetaan kohta pakkailemaan kamppeet ja Keihäsniemi oli oikein hyvä leiripaikka, että ei mitään valittamista. Mutta tästä jatketaan ensin tuohon järven päähän. Siinä on semmoinen 700-800 metriä matkaa ja siitä lähdetään sitten sitä Antinjokea nousemaan vastavirtaan. Että päästään Antinjärvelle ja Viitostielle. Siinäpä se olisi kuorma kasassa ja ei muuta kuin matkaan. Ihan tuosta niemen nokasta lähtee se Purovasta. Joo. Viitostie on saavutettu ja täällä on märkää. Vettä sataa melko kovasti. Mutta tästä nyt pikkusen haukataan välipalaa ja kasataan kanoottikärryjä, kuormataan kanootti siihen kyytiin ja lähdetään työnnättämään tuonne Perankaa kohti. 5 kilometriä olisi matkaa ja jospa se ei ihan koko kävelyetappia sataasi. Sääteivutus ei kyllä luvannut vesisaetta, mutta eipä siihen ole aivan luottaminen. Kyllähän
Ketä tällä? Loppuhan se vesi sai ja alkoi aurinko paistamaan. Matka jatkuu kohti Perankaa ja menee kyllä joutuisasti. Helppo oli, mitä kokeiltiin, niin yksin perästä työntää tuota kärryä, kun tasapainotettiin, että tavarat perään. Rinkat meillä on selässä. Saadaan vähän vähemmän painoa tuohon kärryyn, niin mukavampi työntää. Mutta eikä siinä käppäillään sinne Perankaan veneenpolttopaikalle ja syödään lounasta siinä ja sen jälkeen ollaankin jo siinä Hossa-Peranka melontareitillä. Tämän päivän aikomuksena on jatkaa aina sinne Joukovirran laavulle asti. Ja sinne me mennään. Loppumatka on alamäki. Nyt me. Lyhyt lounastauko, kahvit juotiin ja lähdetään taas jatkamaan. Ollaan tässä Iso-Perangan rannassa nyt ja matka meni kärryjen kanssa kyllä oikein hyvin. Ei mitään ongelmaa ollut. Mutta tuosta alkaa Iso-Perangasta niin Peranka-Hossa melontareitti ja nyt sitten päästäänkin myötävirtaan menemään koko loppumatka, että nyt matkanteko kyllä helpottuu huomattavasti. Mutta eipä siinä, lähdetään vesille. Kärry jätetään tänne veneenpolttopaikalle maastokätköön, kun niitä ei enää tarvita tällä reissulla. Niin napataan sitten kotimatkalla, ajetaan tätä kautta ja käydään hakemassa matkaan nämä, niin vähän kevennetään omaa kuormaa.
Tämä videon osuus on tehty yhteistyössä Kotivaran kanssa. Retkilässä oppii arvostamaan semmoisia eväitä, jotka kulkee helposti mukana, eikä niiden kanssa tarvitse turhia säätää. Sen takia mulla on aika usein repussa mukana Kotivaran salamisnäkkejä. Ne säilyy huoneen lämmössä ja ne voi vaan heittää reppuun ja lähteä matkaan. Ja jos nälkä yllättää kesken päivän, näistä saa nopeasti proteiinia ja virtaa jatkaa matkaa. Mutta mulla nämä ei jää pelkäksi välipalaksi. Pilkon Kotivaran salamisnäkkejä aika usein myös retkiruokien joukkoon. Ne tuo helposti lisää makua esimerkiksi pastaan ja samalla vähän lisää proteiinia ilman sen kummempaa vaivaa. Kotivaran salamisnäksejä löytyy kaikkiaan 4 maulla, oma suosikkini niistä on pepperoni. Sitä on nyt tullut otettua mukaan useammalle vaellukselle ja se kyllä on sopinut oman makuun oikein hyvin. Kotivara on oululainen perheyritys ja sen kaikki tuotteet valmistetaan Oulussa. Jos et ole vielä kokeillut Kotivaran salamisnäksejä retkellä, niin kannattaa testata. Käykää tutustumassa valikoimaan ja kertokaa kommenteissa, mikä näistä 4 mausta olisi teidän suosikki. Keskelle. Kivistä ottaa. Ei niin kovasti tänään. Ei sinä muuta, mutta jos se kovasti tömähtää, niin lyötättää käsille pahasti. Niin. No sehän meni nätisti. Meni. Mutta se pitäisi kohta tulla mökkiä. Sitten on vähän matkaa ja sitten tullaankin jo siihen sillalle. Joo. Jäpä polovilteen siihen keulaan, niin saadaan vähän matalemmaksi. Tai minä oon täällä takana poloviltaan, niin saadaan matalemmaksi. Siitä vaan valtavirrasta lähdetään menemään. Niin. Nyt mä oot siltä puolelta aina kun minä sanon, niin vasenta reunaa vaan. Ollaan tuossa.
Vasempaa. Joo, siitä suora. On ollut kivi. No niin, näkyy kivempi. Siinä osi isokokoinen majavan pesä. Tässä on tosi paljon ollut tässä Peranganjoen alussa majavan syönnöksiä ja jälkiä. Ja niin kuin näkyy noista veessä olevista keppeistä, niin täällä on varmasti asukas. Joukovirran laavulla ollaan oltu jo useampi tovi. Kello on nyt kohta 10 ja oltaisiko ennen 7 pikkusen tässä oltu. Tähän tuli sitten meidän lisäksi vanhempi pariskunta lippumattoissa yöpymään, niin vaikka näitä puoliammattilaisesti kuvailenkin näitä videoita, niin silloin kuvaili aika paljon vähemmän kuin muita on lähettyvillä, että ei häiritä muiden luontokokemusta sitten täällä. On kaikki tullut kuitenkin nauttimaan, niin ei ruveta sitä niinku itsekkäästi vaan kameroiden kanssa koko ajan pyörittämään. Mutta vähän kuvailtiin ja nyt tässä tuli vielä käymään vähän käppäilemässä jalkoja verryttelemässä tässä virrassa ja virran rantta myöten kävelen maisemia kattelemassa. Ja sievän näköistä on kyllä. Taitaa ruveta satamaan kohta, niin tähän joutuukin telppään. Mutta sievän näköistä on kyllä. Ja kyllä tämä on tämä Kainuun korpi, niin kyllä tämä on vaan kotosta meikäläiselle. No, täältähän sitä on kotoisin ilmanko. Mutta huomenna sitten jatkuu tästä Joukovirralta meillä matka tuonne Hossanjärville ja Hossanjoelle ja tarkoituksena on Juntusrantaa asti. Itse asiassa pikkusen eteenpäinkin siitä vielä mennä, että huomenna on semmoinen 55 matkaa, mutta pahimmat on eessä, tai niinku ohi, kun tieetapit ja koskien vastavirtaa uitot, niin se pitäisi mennä aivan mukavasti. Mutta me ruvetaan nyt nukkumaan. Nyt jaksetaan huomenna aamusta herätä, niin muuta kuin hyvät yöt. Tulehan pois sieltä patjan alta. Kääntil.
Tääntillä. Mennään patjalta pois. Sulla on oma patja. Tule. Pois patjalta. Pois patjalta, Pella. Eikö? Voi sitten. No niin, huomenta vaan kaikille. Matka jatkuu Joukovirralta. Aamulla herättiin 6 maissa jo aikanaan ja syötiin ja pakkailtiin ja kahviteltiin. Hirveästi ei siinä taas kuvattu, kun meidän naapurit vielä nukkuu siinä, ettei niitä häiritä. Keli on tämmönen pikkusen painostava puolipilvinen, että oletettavasti ukkosta on ilmassa tänä päivänä. Tälle päivälle matkaa olisikin ihan runsaasti luvassa. 55 kilometriä olisi Kalamosärkälle Juntusrantaan matkaa. Mutta tälle päivälle ei olekaan mitään ihmeellisyyksiä. Alakulman Hossan järvietapit. Sen jälkeen Hossan joki ja ollaankin perillä. Eli ei ole mitään kosken vastavirtaa uittoja eikä tiesiirtymisiä, niin pitäisi olla ihan kohtuullisesti tehtävissä. Pitkä matkahan tästä tulee, mutta eiköhän tästä selvitä. Mutta lähdetään meloskelemaan, niin saadaan matka taittumaan. Pitäis päästä takavirta tuosta.
mennään tuosta oikealta. Eikö vasemmalta justiinsa? Tältä puolelta. Hyvä. Oikea. Ei oo. Mennään suoraan kivelle nyt. Meillä on vasen. Vasen. Hyvä. Tuliko ne meitä jo sinne mennään? On ne täällä perässä. Oli kyllä selintää. Oo. 15 senttiä on täällä pohjalla. Hossajärvi on jätetty taakseen ja ensimmäiset kosket on laskettu. Vettä riittää aika paljon. Tässä Hossanjoen silta tai Trankan Hossa silta on tuossa ja tässä alussa on heti nämä pahimmat kosket. Kuikka se pikkusen jännittää, että saattaa olla, että pitää se mennä maita pitkin. Mutta lasketaan vielä tämä ja tyhjennetään sitten. Tämä pitäisi olla helppo tämä. Niin. Puuttunut kamera. Joo. Mutta vauhtia riittää kyllä nyt joessa. Meillä pitäisi Eno olla Alakoskella vastassa saunalautan kanssa, että päästä siellä saunomaan. Kunhan vaan selvitellään ensin nämä koskiosuudet. Taikka siinä kun lähdetään menemään. Päältäkin. Vähän päältä. Siitä vaan valakosesta. Siitä välistä. Siellähän se sauna on. Ja savu nousee. Päivää! Aurinko paistaa ja lautalla matkataan pikkusen matkaa Kummolarantaan päin. Saunan raikkaana makia. Rillalla tässä makkarat ja mennään pikkusen matkaa myötävirtaan tässä näin ja lähdetään sitten jatkamaan melomista. Kaikki kierrotuneet sille alalle saakeli pakkaa. Yhtään rehellistä koko Suomi. Ei.
Saatiinhan sitä kuitenkin saunoa auringon paisteessa. Tässä on pikkusen matkaa keretty meloa taas tuosta Nummolan rannasta eteenpäin. Eiköhän alkanut sataamaan. Kyllä teki hyvää saunoa ja vähän paistella makkaraa ja leipää purasta, niin jaksaa kummasti. Matka jatkuu Hossanjokia alaspäin ja tätä nyt saadaan vielä tovi meloa ennen kuin miksikään muuttuu. Kello on 5:30 ja tultiin rantaan. Alkoi ukkostamaan tässä ja muutamana päivänä on ollut melko paljon kulutusta, niin nälkä tuli molemmille, niin pysähyttiin sitten syömään vielä. Tästä löytyy vanha tämmönen verkkovaja kautta rantaniittysauna. Siihen tähän liepeen alle justiinsa sovitaan syömään ja saetta pitämään. Oli niin liejussa tuo pohja, että tuonne mökin tai lattoon ei mennä. 9 kilometriä vähän reilu olisi enää Kalamosärkälle. Ja semmoinen pari tuntia tässä ainakin menee vielä ennen kuin ollaan leirissä. Ja nyt on semmoinen 40 kilometriä olisiko tultu tälle päivään. Ja kunto on vielä muuten ihan hyvä, mutta nälkä vaivaa. Ja kyllä se kun syödään, niin helpottaa. Mitkäps ne on Antilla tunnelmat ollut reissusta? No märät on ainakin. 3 päivän reissu ja 3 päivän 100 muita. Joo, kyllä. Ei montaa kertaa meidänkään reissulla on näin märkää ollut. Ei. Toivottavasti se sattaa vielä muuta. Kyllä se sattuu. Aika rankkoja päiviä on ollut, mutta ihmeen hyvin sitä on jaksettu. Mitä jaksettu ja väliin saa horkka painut ja jälkeen kuunnella. Niin pääsi lupa mennä. Mikä päivä. Aamulla lähdettiin pikkusen ennen 8 ja joskus 9:30 oltiin tässä Kalamosärkillä takaisin. Aika pitkä päivä. Vettä satoi tosi kovasti kun tultiin tähän. Tai alkoi heti kun päästiin rantaan, niin pystyttiin äkkiä vaan laavu ja sitten teltat tänne laavu alle osittain, niin saadaan tässä istuskella sateen suojassa ja äkkiä tehdään vaan jotain ruokaa ja ruvetaan nukkumaan. Ja vettä sataa vielä aika kovasti, mutta tuolta takaa jo kaunis auringonlasku näkyy, että on hieno. Tämä Kalamosärkkä on kyllä hieno paikka, että tässä on kivikautista asutusta ja on löytynyt ja paljon muinaisjäännöksiä muitakin. Ja tää on sitten Kalmosärkän nimeen saanut, että juntusrantalaiset tuonut tänne talvella ruumiit säilöön ja sitten kesällä kaivaneet tai sulamaan aikaa vasta maahan, että tämä on ollut heillä kalamistona. Jospa täällä ei kauheasti kummittelisi, kun täällä nyt yötä ollaan. Tämä polku menee ihan tuossa vieressä, että polun viereen on teltat pystytetty, kun ei muuta paikkaa löydetty, niin eiköhän tässä yön vanhaksi pääse. Mutta väsyy on. Melkein 60 kilometriä tänään on tultu melomalla, niin veikkaa, että et paljon tarvitse unta houkutella. Joko se on Antillakin parempi mieli. Vihaanenhan minä olen sinulle koko ajan ollut. Siitä asti, kun sä tänne pakotit. Mutta
Kärsimysnäytelmiä nämä on aina nämä reissut meillä. Joo, tässä tuli pikkusen tämmönen aikapaine, niin jouduttiin tänään ottamaan vähän pitempi päivä, mutta hyvinhän se meni kuitenkin. Hyvinhän se meni. Hyvää teki se saunominen välillä. Niin on. Joo, sai hiet pestyä kainalosta pois, niin mukava oli kyllä välillä pysähtyä ja nähdä vähän sukulaisia. Joo. Reissun 4. ja viimeinen päivä starttasi ja tänään jopa paistaa vähän aurinkokin. Kauhean kova tuuli on tänä päivänä ja tuulee sopivasti justiinsa tätä pitkin Juntusjärveä. Eli meillä on 3 alkumatka ainakin jo vasta tuulta. Onneksi on tämmönen kapea ruikula tämä järvi tältä kohdalta, niin ei nyt ihan hirveän isoa aallokkoa nosta tähän, että vielä on kanootilla tehtävissä. Kello on 7. Tässä ollaan aamupaloja justiinsa. Sääskelisi suu. Aamupaloja tekemässä ja ruvetaan syömään ja pakkailemaan leiriä. Kyllä meinasin vähän eilisen jälkeen väsyttää, että tarvinnut paljon unta houkutella, että rupesi pötkölleen vaan, niin saman tien tajuu pois. Kyllä tuo vähän hartioissa tuntuu, että eilen on melottu. Mutta ei likimainkaan niin pahasti kuin mitä arveli, että tuntuisi. Mutta 30 kilsaa on suurin piirtein vielä tälle päivälle matkaa, että 10 on niin tätä ja siitä sitten Kiantajärven yli ja takaisin kohti Kianan niemeä. Kello on herätys. Mutta joo, syödä rauhassa, pakkaillaan, lähdetään liikenteeseen. Mutta hyvin sai Kalamosärkellä kyllä nukuttua ja on hieno paikka kyllä tämäkin. Pitää joskus kun on mummolassa eli mökillä käydessä, niin käydä tämä luontopolku kävelemässä tässä. Monta kertaa tästä on ohi ajanut kyllä Juntuseen mennessä, mutta eipä ole tullut pysähyttyä. Mutta nyt kahvettia ja sitten puuroa naamaan.
Jonkun matkaa on melottu nyt tuosta Kalamosärkiltä eteenpäin ja meidän suunta on lounaaseen ja justi se on lounaistuuli, niin vastatuuleen joudutaan menemään. Nyt tässä oli tämmönen pikkunen saarenlaita, niin pidetään tässä juomatauko ja jatketaan meloomista. Ruhtinasalamelle olisi semmonen 2,5 kilometriä tuosta. Ja siitä kun sillä ali jatketaan, niin sitten päästäänkin lopultakin pikkusen jo tuulen suojissa menemään kohti Salon saarta. Mutta on kyllä hyvin se matka taittuu, vaikka aaltoa on ja vähän eilinen painaa käsissä. Niin mennään ja menee mitä aikaa menee. Niin ne vaan tilanteet muuttuu. Tässä ollaan Pärsämön selällä tällä hetkellä parkissa ja jouduttiin puhaltamaan peli poikki näiltä osalta. Tuuli on justiinsa luoteelta tuolta pitkältä kantilta, joten meillä ei ole tällä hetkellä ei ole turvallista jatkaa enää matkaa tuon aallokon takia. Eli tuossa ollaan justiinsa jo jonkun matkaa on menty sillä lailla äärirajoilla, että mitä on ollut vielä niinku pystytty meloamaan turvallisesti aallokossa. Ja tässä nyt on tuo niemi tulee, mutta kun me tästä pikkusen matkaa vielä mennään eteenpäin, niin aukeaa tuo Virtasalmen puoli ja siinä on sitten 4 kilometriä pitkä selkä, niin 5 metrin tuuli puuskissa 12, niin ei ole enää turvallista. Joten meidän reissu loppuu tähän. Noin 130 kilometriä me päästiin tulemaan, mutta nyt joudutaan kyllä oman turvallisuuden takia puhaltamaan tosiaan peli poikki. Ja soitin Enolle, että tulee kärryn kanssa meidät hakemaan tästä. Mutta siirretään kanootti. Tuossa menee metsäautotie menee tuossa muutaman 100 metrin päässä tuolta Lahesta. Niin kanootti sinne ja ruvetaan oottelemaan, että saadaan kyyti mökille. Mutta välillä käy näin. Yritys on ollut hyvä. Se tulee kyllä suoraan niskaan. Siltä se vähän näyttää. Ei sinne. Ei sinne. Kyllähän se tuo pettymyksen karvas kalkki on katkeraan niellä, mutta pakko se vaan on joku järki pitää tässä touhussa. Kyllähän se niinku eteenpäin päästiin vielä, mutta aalto alkaa lyömään jo keulasta sisään ja yhtään ei kestä niinku virheliikettä käytännössä tehdä, kun kanootti kääntyy poikittain ja alkaa hörppäämään vettä tai
kaatuu parhaimmassa tapauksessa sitten aallossa, niin kyllä se siinä vaiheessa on parempi luovuttaa. Tai luovuttaa vaan lopettaa hyvänsä aikana. Ja mitä tuota taivasta kahtelee, niin näyttää vaan tuuli tyyntyvän ja hallii tummaa pilveä, että olisihan se varmaan tehtävissä ollut tuo loppumatkakin, mutta ei mitenkään järkevästi. Tai eipä siinä tässä kerkiä vaikka ettoset ottaa, kun otellaan enua, niin pakauttaan kärrin täytteen ja lähdetään mökille sitten. No niin, Eno kävi nakkaamassa tähän mökille ja tämä puoli järvestä näyttäisi kohtuu tyyneltä. Mutta kyllä tuonne kun katsotaan kiekille päin, niin valkoisena näyttää aina välillä oleva aallonreuna, että kyllä se vaahtopäänä vaan käypi tuossakin. Se on vaan täältä mantereen puolelta paha mennä arvioimaan aina tuota aaltoa. Sitä on kuitenkin heti monituista kilometriä tuonne päin tilaa tuulla ja se vielä aikoi kääntää ihan etelälle tuulen tuonne jossain vaiheessa, niin olisi ollut hankala päästä täältä läpi. Mutta reittinä on kyllä todella hieno ja mahtava. 150 kilometriä kohtuu erämaisia reittejä ja hienosti päästiin Hossan läpikin, että tämä oli vähän tämmönen puraasu, että onnistuuko tämä reitti ja tehdään joskus paremmalla ajalla uudestaan. Viikkokin jos olisi, niin oispa mahtava reissu. Ja pikkusen vähemmällä veellä, niin olisi helpompi uittaa, niin kerkeisi kalastelemaan ja touhuamaan ja ehkä pienemmissä pätkissä. Mutta ei siinä. Melkein päästiin 150 kilometriä. Niin muuta kuin kovat kiitokset Kotivaralle sponsoroinnista ja Lahnakoskelle tietysti meloista. Erittäin iso kiitos. Oli hyvä niillä mennä. Niin palataan seuraavalla videolla seuraava asia. Heippa! Täällähän nämä kärryt on pärjännyt reissuajan. Luukahan matkaa. Nyt on kaikki matkassa.